Varmaan molemmat voidaan myöntää, että me ollaan tällaisia kroonisia salaisen ainesosan metsästäjiä oltu. Se pitää paikkansa. Ja useimmiten aika vahvoja epäonnistujia tässä suhteessa. Kyllä, mutta silti on tuntunut hetkittäin siltä, että nyt se löytyi, se seuraava juttu. Niin jo, joskus on mennyt muutama vuosikin oikein tehokkaasti silleen, että tässä se on. Tästä löytyy tasapaino ja tästä löytyy energiaa. Tämä on se ainesosa. Niin, se on alussa. Mitä sä oot löytänyt? No kyllä mä oon löytänyt sellaisia, että sen ajatuksen esimerkiksi, että tarinat on tärkeitä. Että siis se on olennaista, että kun meidän pääkoppamme usein tuppaa menemään kaaukseen, niin olennaista on se, että millaisen tarinan me pystymme rakentamaan omasta elämästämme, joka kestää ja jonka äärellä niin kuin löytyy semmoinen tapa, jossa hyvä virtaus on mahdollinen ja jossa innostus säilyy. Mutta se ei ole mikään poppakonsti, vaan se on niin kuin yritystä ja erehdystä. Yksi syy, miksi me haluttiin tätä seminaarikonseptia uudistaa, on se, että usein seminaareissa pönötetään ja pönötyskiintiö alkaisi nyt olla täynnä. Ja tarjotaan jotain sellaista, jota ei ehkä aikaisemmin tämän tyyppisessä seminaarissa ole ollut. Eli siellä on paljon sisältöä, konkreettisia keinoja, miten muun muassa läsnäoloa voi kasvattaa, stressiä vähentää, oppimista nopeuttaa, miten näistä erilaisista harhoista pääsee eroon. Mutta sitten sen lisäksi mukana on myös Marsi Nyman ja Jukka Perko. Joo, jotka on upeita muusikoita, lahjakkaita soittajia, mutta joita myös kiinnostaa samat teemat kuin meitäkin. Ja sen takia tämä on tavallaan niin kuin 4 kombo, jossa musaa käytetään toisin kuin koskaan ennen. Ja se on upea juttu. Improvisaatiota, sitä, mitä musiikin tekemisen ja taiteiden kautta voidaan ymmärtää, ja sitä, joka menee niin kuin sanojen taakse. Ja se on hienoa. Odotan ilolla, Henkka Hyppönen. Kiitos samoin, Mikko Kuusta.